Kesytäs se. Sä mene sinne rantaan, saatana. Niin, ajattelisit, eikö tässä tilanteessa olisi parempi melkein itsekin ponkaasta rannalle ja sais kiskoa sen tuosta matalikkoa pitkin vaan. Mikä vittu, hook slipping? Joo, älä jännitä. Se on, sulla on nyt hirviö siellä toisessa päässä. Aaaa! Hajusuolaan aamaa. Nyt me ollaan täällä Jonden tilillä. Tälläkin kertaa mä oon käyttänyt tähän epäpyhiä määriä omaa aikaani tähän peliin. Mutta tietysti se on omalla tilillä, joten... Jonde on täällä vielä aloittelijasarjas. Joo, helppo me. Jonden siimat ei tuu kestämään niitä kaluja, mitä mä haluan täältä. Mitäs tuossa? Niin se on kirjaimellisesti tämä, mistä sä oot sen oman ennätyksen saan. 10,5 kiloa. On. Se on aika hyvä. On se, mitä lähdetään hakemaan. Tää on nyt sitten tosiaan kalakilpailu ja täällä ei laske muuta kuin ne bassit. Se on tyhmä. 5 parasta punnitaan. Pitääkö tässä joku rapalapeli ostaa, että saa niinku semmoisen kunnon kisa? No joo, tietenkin kun pelin nimi on tosiaan Bassmaster, niin siinä on ne largemouth ja spotted on ne, mitä niinku me tarvitaan. Ja niistä kahdesta nyt spottedilla me ei tehdä mitään, kun kerran largemouthit on isompi. And here we go. Okei. Mimman meinus ensinnäkin. Jos kun miettii, että miltähän mä näytän oikeassa elämässä, niin mä tein tästä äijästä noissa, niin se on saman näköinen. Okei. Nyt pitää saada nopeaa kalaa, että ihmiset pääsee niinku lähikuvaan tutkimaan. Eikö mä taidan mennä sitä kohti? Eikö? Onko se itseasiassa vielä kauempaa? Ja seuraava. Ei, kyllä se tää. Mä oletan, että se tuota tarkoittaa. No joo. Sä sanoit, ja täällä on tuollaiset. Ainakin tää on sopivaa. You lied to me. Tähän on tämä ajan meidät tänne oikein vituttua. Joo. Ruvetaan tästä niinku pikkuhiljaa kutittamaan. Tää oli nyt sitten tää ensimmäinen. Hetkinen. Mä en vaihtanut sitä siimaa tän. Damn bro! Nice! Way to go, Nasu. Niin sitä kyllä voi tehdä enää, kun se nosti kumminkin. Pitääpä kattoa oikein. Joo. Tästä se ei pakko lähde. Tutkitaan ensin, että onko meillä täällä mitään niinku potentiaalia edes. Oho! On. Oho! Oho! Ja, no okei. Okay. Kyllä tää voi kestää, mutta mun mielestä kala on vain vääränlainen. I think. Wow. That's a nice fish, but it doesn't count. Kato ne. No niin, siinä on se hahmo. Oh my god. Oh my god. Sillä on jopa partalia hyvässä kunnossa. Jos mietitte vaan jo harvemman ja vaaleamman parran. Niin... No ei nyt, sä oot niin julmakaan sitten tällaisen. Minkä sitä tekee, kun juttaa rakasta itseänsä? Oh my god. Aloitetaan tää video itseinholla. Tästä tulee niin erilainen nyt, kun mä oon pelannut tätä niin, että mä oon jo ihan vitun kylmä ja kivettynyt tähän peliin. Niin no ei mulle ei niin mikään eikä enää tee vaikutusta. Joo, tää on päästä. Niin, katsotaan. Heitetään siis hammakko kerran tuonne. Leopard frog. Niin silläkin tosiaan voi saada jotain. No kyllä ne pässit tarttuu tähän ja se ei jää kiinni tuonne. Awesome. Awesome. Eipä täällä kalaakaan kyllä ole. Double awesome. No? I'm wasting my time. I'm wasting your time. Mikä nyt on, kun ei houkuttele? Mä en tarvii nyt löytää parviostakin, kyllä tää on nyt ihan yhtä tyhjän kanssa. Perse. I don't get it, man. Ja hyökkää niin, että tuntuu. Että kypärä tärisee. What is this now? Kaikki mä yritän ottaa, koska kyllä me nyt tarvitaan.
Me tarvitaan jotakin jännitystä tähän. Tääkin olisi hyvä kala siihen kilpailuun, mihin noita pituuksia lasketaan. Niin joo. Mutta... Ui joo. Nice! That's a nice fish. Oi, long nose. Freak of nature. Puhuuko sen miehestä vai kalasta? Look at this dude. Miten vittu voi olla tuollainen parvi tuolla tutkas koko ajan? Eihän täällä ole kalan kalaa nähty. No? Fishi, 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 fishi. Eihän täällä ei oo niitä kaloja. Niin. Tääkin on joku stripe. Come on. Landing chance. Onneksi tää oli just se siima, mikä saattaa kestää vähän tällaista räkkää. Mikä vittu on nyt? No. No, no paremman näköiseksi ne muuttuu, mutta kun ei sillä tee mitään. No kaikki näitä samoja. No niin, nyt on kyllä hyvä paikka. Joo, no niin, munkin mielestä olisi. Aivan niin kuin sopiva bässille. Siinä se on. Eikä ota. Kyllä kuule. Antaa ymmärtää, mutta ei ymmärrä antaa. Mikä helvetti, miksi se muka kiinnosti hetken aikaa sitten? Kai mä sitten tein jotakin ihan tymästi tässä. I blame myself. Okei, tuo oli nyt ensimmäinen toivon kipinä. Heitetäänpä vähän tuonne lähemmäs rantaa. Täällä se pitää valtaa. I know, että se näytti aivan hyvän kokoiseltakin, että se antaa varmaan sen pari kiloa. Voisi olla, joo. Senkin takia toisaalta olisi ihan hyvä ottaa kaikki kalat ylähä, kun niistä jokaisesta saa kuitenkin rahaa sitten, että saisi vähän eri vieheitä. Aivan, aivan. Mä en täällä nyt enää mitään näe. Jos jotakin, niin syvempää täällä lähemmäs rantaa. Pärkkäälee. Niin, että se lähti sitten. Oi hitto, kun hyvän näköinen paikka. Taas kerran. Voi olla näin paljon hyviä kalapaikkoja. Joo, kato ristus. Joo, kato, tykkää olla asuna-alueettella. Aivan, kato joo, kun täältä heitellään matoja niille. Oi vitsi. Niinhän olikin joo. Miksei me tultu heti alusta? Mä oikein tiedä. Nyt joku vitun kirous tässä sun tilillä on kyllä, eihän täällä ole. Täällä mitään pässejä, jos se puuttuu koodista kokonaan. Seikö se oli se päivitystiedosto, mikä sä haluaisi ladata? Joo, kielsiksä. Se oli silleen, että ei kun menee hajalle vielä, ei kehtaa. Hyvä yritys se ei, ja mikä se on se saatana. Joo, yrititte istuttaa mun koneelle jotakin. Not today. En mene tollasi. Nei. On ihan perseestä tää koko peli. Niin, onkin vähän yrittänyt sulle sanua. No joo, mutta kun en mä nyt tajunnut, että se on tää sun versio, mikä on paska. Mun näytöllä veliseltä ties minkä näköistä bässiä. No, ottakaa tästä nyt oppia, minkä pystytte. Tää tulee olemaan raasti leikattua shittiä. Todella raasti. Tästä ei nimittäin paljon hupia riittänyt. Damn. Sorry bros. We'll get them next time. No kato, melkein 2 000 tuli jo tästä perseilystä. No niin, aika hyvin. Toinen yritys. Joo. Heti putkeen. Kyllä. Katsoin muuten yksi päivä peilistä. Mä näytän vaan jotenkin hullulta professorilta. Hiukset tällä lailla kauhia kaljuntuminen käynnistää. Sulla on taas päässyt hiukset vähän kasvamaan. Ei kato, pidä huolta itsestään. Ei millään lailla. Voi vitsi. Niin mikä 10 000 oikeesti saa sitten jos? Kyllä. Joo, ei tunnu raha mihin. Sillähän saa sitten niinku kunnon vehket oikeesti. Ei välttämättä. Saa kyllä, tää on isoa. Mikä nyt menee näillä lähelle pois? Siinähän on heti. Tuo on komian näköinen. Ei, miksi ne niinku heruttaa tuolla lailla? Brrkkölö! Kiinni, saatana! Ei uskalla. Ei... Yes. Se oli aika ison näköinenkin. Pah! Miksei ollut?
What am I doing with my life? No eihän se... Ota edes oikein. Hetkinen. Spotted. Joo, 0.5 kiloa. Surkimus. Niin menit nää. Täällä vittu mitään. Jää jumiin. Snag it! Snap! Come on. Bam. Oh yeah. 92. Se hauki ottaa sen ja tuulaa meidän aikaa tässä. Kun rupeaa tapahtumaan. Joo. Pitäkää kaikki tiukasti nyt katseet tuo suisti. Nyt tämän pia. Nyt tuo roska kaatuu vaan. Mihin se on nyt sitten se iso? Siinähän se on. Ei varmaan ollut se, mutta mulle käy tää. Ykösel. No niin, tämähän oli aivan hyvä. Kiloon. 2. Oho. Oli toista. Large mouth. Ei kus. Okei, väärin. Mutta mitä? Okei, tää oli. Landing pounds. Okei. Yes. Nice. Nice. Ei yhtä hyvä kuin se ensimmäinen, mutta kyllä me ollaan nyt niiden kotona. Miksei? Se tietää paremmasta. Oh my god. Ja nyt ei enää hauvekkaan lohdu. Jeesus, mitenkä iso kala. Tässä menee meidän 3 minuuttinen. Oh my god. Tulo ihan just. Se pitää meitä ihan pelkkään se ui justiin niin kuin se tykkää. Oh my god. Ei se olisi päässyt pintaan. Sinä määrät. Oh. Tules nyt. Come on. Meillä ei ole loputtomasti aikaa. Come on. Ei perkele. Se on tonnin kala. Voi olla, jos me kerätään se saa. Voi aivan sitten hervoton. Bam! Oh my. First try, motherfucker! Meneekö enkat uusiksi? Mitä veikkaa? Mm-hmm. Ei. Bam. Okei, okay. Loppuuko oikeasti aika? Bam. No niin. What are you? Ei, tasan 2 kiloa. Vittu. Ihan sitten sysi paska. Holy shit. I'm so sorry. Holy shit. Try number 3. Lay of the leg. Tos ne on. Tökaappa tää. No niin. No niin. Okei. Okay. Kyllä on muuten hiljaista siihen nähdä, mitä tutka puhuu. Mä en ihan ole vielä niinku kartalla tuonkaan. Mitäs my god! Mutta bässejähän me tarvitaan. Saakeli. Tuo olisi ollut kyllä ihan kiva vaan ennätyksen nimissä tuo monni tuolta ottaa. Haluakohan tuo roskakalata? Se on siltä näin. Oho! Oh my god! That's a bloody monster! Tuliko tuo bass? Katsotaan. Bad shit crazy. En tiedä, mutta rikkoo ainakin ajan kamppeen. Tää helvetti. Annetaan nyt vähän. Vähä sille lisää siimaa. Oh my god. Elämämme taistelu heti ensimmäinen kala. Fizz on! Mitäs sieltä on saatu 150 rammaa joku ja... No aivan. Mitättömiä sinttejä tähän verrattu. Oh. Jos tää lasketaan. Kyllä se... Se vetää nyt pinnan alle sitä niin lujaa. Jeez. Kato nyt miten valtaisa otus se on. Sehän vie sua niinku tahtoo. Se vie sun kelaa niinku tahtoo. Alright. Tää on kyllä siis parempi että laskis. Tää sun kalastaja on rakennettu sitä mukaan, että massa on meidän puolella. Vaikka olis kuinka iso kala, niin ei se tälle äijälle pärjää. Kato nyt kuinka hienosti se pitää sormenpäillä tuosta kelasta. Joo, eikö se ei ole voimastakin. Oho.
kyllä kun huiskuu niin nopeaakin tuo, ettei ole tottunut näin isoin kaloihin ollut. Nyt on se nyki lantiolla tää ei. No niin, taas se väs. Katson nyt tuota. Ja se on... What is this now? Stride pass. Kyllä se kuulen. Mikä sen onnesta laulaa kello, kun tällaista saa vielä. Mä nyt tuhlaan vähän meidän aikaa tästä toki. Ei me tarvita kuin se yksi iso asialta sitten. Totta. Tuu paljon. Noni. On komia. Niin kuin peilikin kattoo. Kato sen silmä. Kato sen olemusta. Kato, kaikki ennätykset paukkuu vaan. Pariakytä kiloa. No niin, kokeile sä nyt välillä. Näytä sä nyt. Voi luoja, tästä ei tuu pojat sitten mitään. Ei mitään. Tuolla. No nolla on tällä hetkellä se luku, mitä pitäisi yrittää nokittaa. Sen... Onko musta se? Käytännössä mitä hyvänsä sä saat. Siinä se on. Got a perfect strike on my first strike. Yeah. Hook sleeping and everything. Katoppa poikaa. Oi, oi, oi. Plugil. Melkein katoaa vattamakkaroihin, kun pitää tuossa syli. Tota kiinnostaisi pikkuus. Pitääkö sen ottaa sitten vaikka ruuaksi? Mennään mennä syvemmä. Ui, ne tuloo aina jostakin piilosta nämä bässit. Tää on vähän paree. Mitä vittu flippingia? Uskaltaa jo vähän taistella. Ei se mitään sulle saa. Yes. Joo, aivan turhaa mä tässä. Okei, se ei. Se olikin roskakala. Oi voi. Oi voi. Trofi sentä. Why that? Okei. No luulis olevan varma. 99. Alright, näytän niille. Tästä mä sen sitten nappasin. Tässä on syvempää vielä, 5 metriä vettä alla. Joo, täällä ne elää ne valtavat. No joo, sais olla vähän raskaampi uisti vaan. Sais. Joo. Niin täällä on oikein kunnon kanjoni, täältä voi ihan oikeastikin varmaan. En tiedä, onko ne monnit täällä sitten. Mikä siinä on, kun ei oo kala? Peters. En mä tiedä. Eikö ne sitten ymmärrä pelätä? Vai pelkääkö liikaa? Taas tuloa jossakin takavasemmalta. Onko tää nyt taas? Mitä mun pitää tehdä? Oi. Alhaapäin nuolella, niin se vähentää sitä vastusta. Saatana. Joo. Hook strain. Joo. Real. Take it in. Take it all in. Yes! Hei, tämähän on parempi kilo jo. Eikö? Helposti, mä otan 2 kiloa täynnä. Kato mikä tuolla matalemmalla, tuolla syvemmällä kuule ui. Mennä kattomaan. Ai sehän on... Mitä helvettiä, se muutti kokoakin siinä kohtaa. Peli totesi, että ei se nyt noin hienon näköinen ollut. Kato, tuohan on hyvä. Sun pitää heittää vähän tuonne 5 tohon. Okay. Joo, otetaan ensin se mikä toisella takavasta. Joo, kun se tuntuu olevan sun spesiaali. Joo, mä menin tässä pavni. Mutta se ei vaan niinku... Oi, Kristus, kun on iso ja kalu. Vittu, että nyt on iso! Totta sätii. Huh. Mikäs siinä on oikein tuollainen logo nyt? Se on nyt perkele, se on pojat tässä. Tässä se on. Mitä vittua hook strength? Joo, pidä hanttiin. Kesytä se. Sä menet sinne rantahan, saatana. Niin, ajattelisit, eikö tässä tilanteessa olisi parempi melkein itsekin ponkaa sitä rannalle. Ja... Saisi kiskoa sen tuosta matalikkoa pitkin vaan. Mikä vittu hook slipping? Joo, älä jännitä. Sulla on nyt hirviö siellä toisessa päässä. Fish on! Älä mene sinne. Mikä tuo ihme logo on? Onko se niin valtava? Onko tää nyt oikein sitten oikea joku? This is a trophy. Vähintään. Onks mulla vittu? Täällä pitäis olla niitä legendaarisia. Varo, älä. Tuntuu, että toi mun satana siimakin menee ihan aivan muualle. Niin se meneekin. Oh my gosh. Vittu, kun mikään ei toiminu! Voi valtava. Tuu takasi! Nythän se jäi vähän vaivaamaan, että oliko se oikeesti jotakin spesiaalia.
Eikö mulla ole täällä enää mitään? L3. Se menee sinne pinnan alle. nyt ravisteltiin niin kuin syvintä olemusta myöden. Ei onnistu heitokkaan enää. Ota aivan. Miksei se ota? Toi, parempi vielä. Ei, mitä tässä on tämä loppu? Älä pidä noin ylhäällä sitä vapaa ennemmin, niin kuin sivusuunnassa pistä hanttiin sille. Saatana. Joo. Ti-ti-di-di-di. Tämähän on jännä. Aivan sitten hurjaa asettia. Olisiko se nyt valmis? Ei perkele. Joo, sinne oikealle päin kinnaat sitä, niin se tykkää siitä. Sitten vasemmalle, to the left, to the left. To the right, to the right. Joo, tää on hyvä. Onko voittokala jopa? Kun mä saan näitä ikinä... Pistän vähän lisää vastusta siihen ylöspäin, nakutat sitä. Joo, ei muuta kuin nosta veneeseen. Nosta... Joo, voittokala. Onko? Onko? Jes. Nonni. Odotapa siinä loput. Niin, että mä en akkoa, että mä kerkiän vielä hävitä tän sulle nopein. Saatana, tois viikonloppuna pääsin vähän kalastamaan, mutta tuulin illujaa, että se on nyt sitten vähän kysymysmerkki mun virveli. Siellä on sellainen tyrä siellä mun kelassa, että jos se heittää tarpeeksi kauan, niin se varmaan repiää se solmu sieltä takaa. Että sellainen kalamies mä oon. Se on, kun sä teet jotain sen tosissaan. Joo, kyllä. Olosuhteista huolimatta. Tuva, katso taas se pienen. Nice. Fison! Ei vittu, sehän liitää niin kevyttä, että ei se... Mikä lensi menee? Mä vielä lisäsin vastusta, että jos mäkin jo... Kato, mä oon huono tässä. Loppuuko kollilla aika keskenään? Mikä saatana? Vittu, se on peukalo sisällä. Kato, pääseekö ohi vielä? Ei puhuta tuolla asia. Me ollaan nyt nähty niin saatanasti vaivaa tähän. Mulla ei edes riitä kesälomaa eritoimaan kaikkia näitä yhteen, mutta ei se mitään. Ei se mitään. Mennään seuraavalle järvelle. Ja aina on uusi kesä. No sekin vielä. Ja talvella voidaan pelata jotakin pilkkipeliä. Joo. Sittenhän meillä on taas... Joo! Sittenhän meillä on taas lysti. Menee monta tuntia, kun opetellaan pelaamaan. Kuka pelissä on kaksi näppäintä? Kuinka näitä? Joo, että mikä vittu? Kumpa ensin? Please on! Onneksi tässä ei tarvitse päästä tuonne laiturille takaisin. Niin. Mulla olisiko monta peliä kussus siihen. Uitetahan ne uistinta loppuaika. Ei, sun ei tarvinnut enää. Joo, ei tullut. Siinä. Ui, siinä. Sehän voi Fison. Ihan oikea kalakin. Vittu, ei kyllä se. Aivan liitää. Pling. Kato, mäkin sain yhden oikean sen. No niin. Toi on nyt 300 erään mainakin. On. Ja hieno värit on kalas. Ei sillä juuri mitään sille ei tee, mutta on hienot värit kyllä. Niin sitten kun on se, pitää saada mahdollisimman pitkä kala, niin siinäkö käy sitten mikä tahansa kala vai? Käytännössä joo. Oho, valtava monni. Kyllä kiiltää. Voi vittu, ei mulla ole enää aikaa sen kanssa paini. Ei olekaan joo. Noni! Hei, ihan mahtavaa. Aika helppoa. Musta tuntuu, että me jatketaan suoraan seuraavalle järvelle, vaan toki pitää käydä varmaan vähän jäähyllä välillä. Nähdään siellä, hei. Jep. Moro! Moro!